Kaussa katso, vittu haasteepa järjettä. Mä jäin 2 HP. Mä olin ihan varma niin, että oliko se, et shoulder tiskäksen vai siinä. No, se on varaa heikkoa. Tää on mitkä se. Bitissä sitten, vittu mä oon! CT, siinä on arkis. Yks library. Piti sulle. No lähellä, no tripla boxilta tästä. Mä bitis on vielä vai? Pissi, Mä en tiedä, onks se bitis vai se? Oi. Ei ylhäällä. Nyt se on alhaalla. Nyt se on bitis, juu. Mitä? Lenkkästä vedistä läpi tosta. Niin katso. Tos on huono ampu. Et säkä mikä prinsessa oo. Sorry. Mä kuolekka. Vittu jos mä tän kuse. Ihan helposti suunta. Mulle mennään se, et sä tos kutee. Hohoja. Voi saa parhaansa. Hätti kutsi. Vähän se etsätänkään lähti hanskasta. Vähän joo. Joo, saali vai? Me vaan pekkaa etsä. Mä otan sit vitten midin. Tää. Eiks se kyllä osa puhuu? Mä tiedän jollekin voi. Toi oikea sinne Pekka pidä toi. Virkkalan legenda. Sitten white piikkaisi siihen joka runni. Mä kyllä saan sen kyllä tohon. Ne on kaikilla vittu avi. Niin on. Go cable management ja päälle. No. Ende. Tää. Tulee kyykys. Lähtisikö alas? Se lähti aluksi, että se hyppäs alas, sit se vittu jokin se vittu hannun päälle seisot. Paljon sä teit? 85. Tää on mun paska. 85 kolmella. En usko. Tulee kato haastaa mun. Ei! Mä moras, en mä moras. Ei vittu. Voisit mä sanoa, että te ootte paskoja. Miksi se auto ei vittu? Se kaikki vaan vittu seisoi ja otti vittu puukon. Ei vittu, tää trova sitten. Mä menin sitä selkää. Autovika. Ei, se on autovika. Lähti vittu. Pustaa mut tähän päälle. Ei, siellä se on vielä. Mä en pääse, mä oon kehitysvammainen ruma. Mä näin se! Ei se paljon auta. Mä näin se! Vittu! Akka. Ammu Jani lipas tyhjäks tähän näin. Tuu tähän ampuun lipas tyhjäks. No vittu se... Ei, kato. Mä sanon ei. Ai vittu. All three in there. Two inside one. Jaa! XM! Kaikki hedui. Shorten monster. Ei!
ikkuna saattaa olla. Vittu mä puhuin tos puhelin. Kaks vei yks. Oma tulee messoot. Oma myös 19 HP. Hyvä Pekka. Pekka! Siis on alakaan vielä, mut... tuli penongissa. Herra jeestäs vittu! Pommi! Missä kohta se... Tone avikka! Vittu, toi spray lähti. Mä en tiedä mihinkä kohtaan se hyppänyt. Sinne päin vaan. Parasti oli hyppä sen minkin. Mamma kummukum. Ei valossa tai vessa. Toinen on vessa. Okei. Mikä banaani? 23 tehty. Tulee. Kumpi? HP tää niitten spawnis. Selkä jäljellä. Mulla on 4 kutia. Kika oli pallon siellä. 5-2 tehty. Ballongi. Aha, hei ballo. Valkveen juoksee. Mun mielestä siellä on osuttu se dildoukko. Yksit sun selässä sua, eikö sun konno ajan pian sun ikkunassa? Mikä oli miten sitä tapa nyt siellä? Se on ikkunassa. Äsken valotti tuot ikkunasta. Mitä vittua nättiä ei ole? No, mä olen sanonut, että se oli 20 kauden. Ai vittu! Mikä siellä? Lovi. Se meni vasemmalle. Herra jeesus. Kattokaa nyt sti. Mä en tiedä missä on. Kyllä. Tää on helppo. Avikkaa oli se monster. No, 30 tehty. Voi sanoa, että toi oli poista. Balloons. Vessu. Longi. Eikö vittu tuo... Nice. Pomptainen. Ok. Mistä sit? Pesi. Yksi. Okei, hyvä. Piti uudistaa vai et sä sai sille. Se on siinä asemassa. Helppo.
Fucking misclick. It's gun of Sylvester Stallone. He's putting great person. Rambo. You know Rambo? Random Rambo. Rainbow Six Edge? Rambo. Oh my God. No, no, the movie, yeah, you faggots. Rambo. Of course, the fucking big arm guy. Big arm? Big boobs. Yeah, big boobs. Best titties. Big dick. No, prep. Okay, this one will be your net and you tell us. Little dick on big boobs. Nice, big dick. This is our. Hey, little bit. Ei, se on jonnet.